Kiitti. Kolme kyönt. 23,4 olis pätkällä mitta. Lyhyt. Tää on tällään rykää. Joo. Lyhyen läntä tää kilpailu mittapuun mukaan. Oikein helppo 4. Vasen eri miinus 8. Vähän vola. Oikee täys ja vasen 2. Pitkä oikee eri miinus. Ja pitkä vasen täys. 7. Vasen ja oikee eri miinus. 5. Oikee 2, vasen nopee. Ja oikee eri miinus. Ja nyt ainakin pitoa paremmin. Ja vasen ja oikee täys 5. Oikee täys miinus yli 6. Lyhyt vasen helppo. Ja oikee täys miinus 151. Ai saatana kyynär päällä. Pikkunyppy 5, oikee eri. Vähän toi tujaa, kuulu tänne. Oikee eri 6-1. Oikee eri miinus 6. Pitkä vasen eri. Jatkuu 5. Vasen täys 4. Vasen täys miinus. Jatkuu 2. Vasen helppo yli. Ja oikee täys miinus yli. Ja vasen täys 5. Oikee täys yli 5, vasen täys ja nyppy oikee täys miinus 4. Tupla nyppy. Oikee täys miinus ja vasen täys 6. Pitkä vasen eri kirraa eri miinukseksi. 101. Nyppy oikee vasen täys 7. Nyppy ja oikee eri miinus 3. Vasen täys ja oikee täys miinus ja vasen eri plus 6. Veto. Nyppy täys ja pitkä vasen täys miinus 6. Nyppy ja oikee helppo ja vasen täys miinus 81. Vasen eri. Ja oikee täys miinus. Ja vasen 9. Huomio, risteys oikee nopee miinus isolle. 6. Nyppy täys. 100. Nyppy täys. 280. Vasen täys miinus yli 500. Malboron paikka. Palaako? Vasen täys miinus. 200 ylös. Nyppy täys 4. Oikee täys miinus. 310. Oikee helppo 100. Huomio, vasen eri plus ja risteys vasen nopee pienelle. 1 ei tarvitse enempää räyhätä tuossa pienellä kuin äsken. Meinaako? Joo. Haihtuu muut. 111. Vasen helppo 100. Vasen eri 4, oikee eri miinus 4, pitkä vasen eri 2, pitkä oikee eri miinus, toistan pitkä oikee eri miinus 100,
Pitkä nyppy täys, 6. Oikea täys, miinus, 7. Vasen helppo, 5. Oikea täys, miinus, 4. Pitkä vasen, pitkä oikea helppo, 4. Lyhyt vasen eri. 6. Oikea täys, miinus, yli pienen, 2. Lyhyt vasen eri. Ja lyhyt oikea eri sumppaa. 7. Oikea eri, pidä, 2. Vasen eri. 9. Pitkä vasen täys, 100. Vasen eri ja pitkä oikea eri. 6. Vasen eri ja oikee eri, 5. Pitkä vasen täys, miinus. Jatkuu 4, vasen eri. 7. Pitkä vasen eri, 7. Vasen helppo ja pitkä oikee eri. 100 ylös. 1 pitkä oikea eri, plus 4, oikea täys, 101, vasen eri, jatkuu 4, vasen täys, miinus, yli, 5, vasen täys, 8, nyppy vasen helppo, 6, nyppy 5, pitkä vasen eri, plus 121. Lyhyt oikee eri, 120. Nyppy täys, 100. Oikee täys, miinus, 8. Vasen helppo, yli. Ja oikee täys, miinus, huomio, 5. Oikee yli, 9. Oikee eri, miinus. 110. Oikee täys, 5. Nyppy vasen laita, 4. Oikee täys, 7. Pitkä vasen helppo, kirraa lopussa. 151. Nyppy vasen helppo, 9, vasen täys, miinus. Yhdeksän, nyppy täys, 8, nyppy oikee eri, lyhyt. Ja oikee 5, oikee täys, miinus, yli. Huomio 9, risteys oikee nopee, plus hiekkaa. Ei tää mikään risteys ole. Oho, huomio 5-1 oikee ja nyppy sairaan pitkä vasen nopee. Ja vasen täys, miinus. 6, nyppy oikee täys, miinus. 7, lyhyt oikee helppo. 8, pitkä vasen täys ja lyhyt oikee helppo. Ja vasen 5, risteys vasen eri, miinus. 200. Vasen ja oikee täys, yli. 100. Oikee täys, 201. Oikee eri, yli, hämää. Ai vittu. Tuolla pääs. Oikee eri, ylihämää, jatkuu 3, oikee eri. 9. Oikee eri, miinus. Täältä oikee eri, miinus. 221. Nyppy täys.
400. Vasen täys yli, 401. Pitkä oikee täys, 100. Huomio, merkiltä vasen nopee. Jatkuu 5, vasen täys. 100. Vasen eri ja nyppy oikee eri pitkä. Yhdeksän. Nyppy ja vasen täys pirun pitkä. 9. Merkiltä vasen eri miinus. 91. Nyppy 6, oikee helppo, pirun pitkä. 5. Vittu ei näe. Lyhyt vasen eri. 6. Nyppy täys. 150. Nyppy täys 8. Pikku nyppy 8. Vasen täys. 151. Nyppy vasemmalle ja oikee helppo pitkä. 9. Vasen eri yli. 3. Pitkä oikee eri plus. Pidä 2. Vasen eri. 200. Pitkä vasen eri, 6, oikee helppo. 9, vasen täys yli, jatkuu. Sairaan pitkä, vasen täys, kirraa merkiltä vähän, lopussa yli. 5, pitkä oikee täys miinus, 100. Huomio, oikee 110, risteys oikee eri miinus pienelle. Mikähän vitu tää on? 5-1. Oikee nopee plus. 5. Oikee täys 8. Vasen täys miinus kivi sisällä. 110. Oikee helppo. 8. Pitkä vasen helppo ja oikee täys miinus. 4. Pitkä vasen täys miinus sumppaa 7. Pitkä oikee täys miinus 8. Huomio vasen 100, risteys oikee eri miinus. Vasen 100, risteys oikee eri miinus. Ja vasen täys 6. Nyppy täys 4, nyppy sido oikee helppo, 5, oikee eri plus yli, aukee 4, lyhyt vasen eri plus, 6, vasen eri miinus. Huomio 8, vasen nopee ja vasen nopee. Maali 4, vasen täys miinus,